hei, nyt on sitten tammikuun ensimmäinen päivä. Kello on jotakin. Se on vähän vaille 12. Nyt on paljon hienompi ilma kuin eilen, kun sitä viimeistä videota kuvattiin. Nyt on ihan 1 tai 2 astetta pakkasta. Ja aurinko paistaa, eikä paljon tuule. Entikka menee tuolla taivaalla, mutta sitähän nyt ei tähän tällä objektiivillä näe. Lumet on sulanut pellolta aika lailla ja nyt on oikeastaan hyvä aloittaa uusi vuosi. On perinteisesti tullut aloitettua vuosi sillä, jotta on katsottu autojen kilometrit ja traktorien tunnit, paljonko niillä on ajettu. Eihän sillä tiedolla nyt oikeastaan paljon mitään tee. Se on sellainen pieni tilastollinen pupihomma. Aloitetaanpa nyt tästä Luttidaamin Volvosta. Jos mä löydän siellä Daamin. Tuolla. Meillähän ei yleensä kauhean paljon. Sillähän ei yleensä kauhean paljon kilometriä. Tuu. Mä luulisin, että nyt on tullut vähän enemmän. Ja jos tehtäis niin, että katsotaan ensiksi täältä, mitä se on ollut vuosi sitten. Tuolta löytyy. Se on ollut vuosi sitten 218 000. Niin nyt siellä on 233,243. Ja mitäs tuosta nyt tuloa? Silloin on ajettu 15,000 kilometriä vuosi. 15,000 kilometriä vuodessa, eli se on sellainen sopiva huoltoväli. Tässä autossa on ongelma kadonnut toiset avaimet johon, kun en tiedä oikein mihinkä ne meni. Ne pitää tänä vuonna löytää. Se oli siinä. Katsotaan tämä koppero sinne näkyy. Tässä ei tarvitsekaan laittaa virtaan päälle. Mitä on ollut viime vuonna? Viime vuonna on ollut 192,364. Eli täällä on 200,231. Eli täällä on vajaa 8000 kilometriä ajettu. Tälläkin on ajettu nyt enemmän. Monena vuonna on ollut 5000 kilometriä tai vuodessa. Sitten mennään katsomaan traktoria. Niin. Eli nyt katsotaan pikkuvilkkua, mitä täällä. Tähän tulo yleensä aika vähän tuntia.
Tässä on kierrosten mukaan tulojat pitää olla 1900 kierroksen päälle kierroksia mittarissa. Täällä on viime vuonna ollut 5019. Katsotaanpas mitä nyt on. 5178. Elikkä tänne on tullut 160 tunnin päälle. Ja tällähän on kylve tähän ja ruiskutetaan ja ajellaan peräkärryjen kanssa ja tehdään lumitöitä. Ja heti näkyy, kun ruiskun leveys on nyt yli puolitoista kertainen, niin tunnit on vähentynyt senkin takia. Elikkä vähän tuloa tuntia, mutta pitää silti traktori olla. Sittenpä katsellaan tämän tunnit. On täällä pimiä. Täällä on ollut 5806 tuntia viime vuonna. Otetaanpa nyt sitten, mitä täällä on. Tää panna vähän mittarivalua, jos siitä olisi apua. Nyt täällä on 5984. Elikkä tällä on ajettu joku 180 tuntia, yleensä silloin näytty 250 tuntia. Nythän siinä sitten käytiin niin, että multa polven takia jäi systyä pikkuisen kesken. Niitä tuntia tulee onnistu vähän tässä keväällä. Sitten nyt kun vedettiin kultivaattoria, niin se vähentää oleellisesti. Oleellisesti nyt sitten tällä ajettuja tuntia. Tällähän ajellaan jyviä ja äestetään ja kärryajua ja kynnetään ja nyt sitten kultivoidaan. Tämä on lumikoneena jäänyt nyt sitten tuon toisen tilalla vähän vähemmälle ja sen sellaista. Elikkä sellainen pläjäys. Tämä nyt sitten oli tämä ensimmäisen videon alku. Kyllä täällä vähän tuulo, ettei tämä nyt aivan tyynisää oo. Mutta tästä on hyvä parantaa.